Tervetuloa tutustumaan Lääketietokeskuksen Pharmacafennica-verkkopalveluun. Pharmacafennica-verkkopalvelu on luotettava tiedonlähde Suomessa markkinoilla olevista lääkkeistä sekä tavallisimmista sairausvakuutuskorvattavista perusvoiteista, kliinisistä ravintovalmisteista, CE-merkityistä terveydenhuollon laitteista ja tarvikkeista. Pharmacafennica-verkkopalvelu päivittyy 2 viikon välein. Etusivulla voit tehdä haun valmisteen nimen tai vaikuttavan aineen avulla, sekä myös vapaa haku on mahdollinen, jolloin kyseistä tietoa haetaan sivuston koko aineistosta. Kauppanimet välilehdeltä saat valmisteet aakkosittain. Terapiaryhmät välilehdeltä aukeavat terapiaryhmät järjestyksessä. Vaikuttavat aineet tulevat aakkosittain vaikuttava aine välilehdeltä. Lääkeyritykset välilehdeltä löytyvät yritykset aakkosittain, ja valitsemalla yrityksen saa kyseisen yrityksen valmisteet aakkosissa. Artikkelit välilehdeltä löytyy asiantuntijoiden artikkeleita ja viranomaisohjeita. Asiantuntijoiden artikkeleita on muun muassa lääkkeiden soveltuvuudesta iäkkäille ja lääkkeiden käytöstä munuaisten vajaatoiminnassa. Viranomaisohjeita on muun muassa lääkkeiden korvattavuuksista ja erityislupavalmisteista. Lääkkeen hakeminen valmisteen tai vaikuttavan aineen mukaan. Kirjoitettaessa esimerkiksi ibu saadaan kaikki ibu-alkuiset kauppanimet ja vaikuttavat aineet. Valittaessa ibuprofeeni saadaan kaikki ibuprofeenia sisältävät valmisteet aakkosjärjestyksessä. R nimen edessä kertoo kyseen olevan reseptivalmisteesta. Valitaan ibumetiin ja ibusal sekä avataan näiden perustiedot mahdollista vertailua varten. Perustiedoista nähdään valmisteen lääkemuodot, vahvuudet, jakouurretieto, pakkauskoot, hinnat, korvattavuus ja lyhyt annosohje. Ibumetin annosohjeen lopussa viitataan selosteeseen. Alla olevasta linkistä päästään selosteen kohtaan annostus ja antotapa, jolloin heti voidaan tarkistaa annostus muun muassa munuaisten ja maksan vajaatoiminnassa. Sivun oikeasta laidasta löytyvät linkit kaikkiin selosteen otsikoihin. Esimerkiksi säilytystiedot voidaan tarkistaa valitsemalla linkki Säilytys. Sivun alalaidassa olevasta nuolesta päästään aina suoraan sivun alkuun. Myös selosteiden yläosasta löytyvät linkit kaikkiin selosteen otsikoihin. Tiivistelmä välilehdeltä löytyy asiantuntijoiden laatima tuoteselosteen lyhennelmä. Tiivistelmän yläosassa on linkit kaikkiin tiivistelmän otsikoihin. Terapia-välilehdeltä löytyy kyseisen valmisteen terapiaryhmittely sekä linkit kyseessä olevan terapian alaryhmiin. Muun muassa terapiaosassa käytettyjen merkkien selitykset löytyvät välilehtiotsikoiden vierestä. Valittaessa muun muassa alaryhmä antipyreettiset antiinflammatoriset kipulääkkeet nähdään kaikki kyseiseen terapiaryhmään kuuluvat eri vaikuttavia aineita sisältävät valmisteet. Näin voidaan muun muassa vertailla helposti saman terapiaryhmään kuuluvien valmisteiden perustietoja. Kaikilta sivuilta löytyy alalaidasta nuoli, josta päästään aina suoraan sivun alkuun. Hakuikkuna on käytettävissä joka sivulla. Näin uusi haku on helppo tehdä. Pharmacafennica-verkkopalvelua on helppo käyttää myös tablettitietokoneella ja älypuhelimella. Pharmacafennica-verkkopalvelun löydät osoitteesta pharmacafennica.fi. Lisätiedot ja tilaukset osoitteesta lääketietokeskus.fi. Lääketietokeskus toivottaa lääketurvallista tulevaisuutta ja informatiivisia hetkiä Pharmacafennica-verkkopalvelun parissa.